Sunnuntai tulilla. 2 litran lihaisa kuvelihakeitto. Siellä on nyt kattila ollut lämpimänä. Noudatamme taas tätä 1 kattilan taktiikkaa. Kattila on ensin voita. Nyt ei valitettavasti ollut muuta kuin tästä ekstra margariinia vain. Laitetaan sitä ensin sinne. Sitten meillä on tätä eilen tehtyä jauhelihaa. Tämä on ilmeisesti epäilen, että olisi hirven kupeesta tehty. Siellä on nyt rasvat pannuja. Tässä on tämmönen 400 grammaa suunnilleen tätä jauhelihaa, niin jauhetaan sitä. Ja siis jauhetaan vaan tuskistetaan. Mehän suolasin sen eilen sitten valmiiksi. Valmistusvaiheessa jo. Tämä tästä nyt saatetaan ensin ruskeaksi. Tässä tuli taustasutinat siitä syystä, että olen unohtanut perunat laittaa kokonaan valmiiksi. Perunoita laittelen tuossa
puolella valmiiksi. Se ruskistuu siinä hiljalle. Puolet näyttää jo olevan. No niin. Potut tuli sinne leikottua taustalla. Kiireessä. Liha alkaa olla nyt ruskeita. Pikkasen aikaa vielä. Siitä näyttää, että tuli 1/3 tuota jauhelihaa. Olen ollut täällä, taitaa 3 litran kattila olla, niin litra jauhelihaa. Ja hupeni jauheliha ruskistamiseen. Nyt kun jauheliha on sitten ihan täysin ruskeita, oli siinä vielä yksi pikkuinen. Niin. Laitetaan litra vettä sitten siihen. Levy täysille, että saadaan kiehumaan. Ja honduekuppeja, näitä oli 2 kappaletta tuolla. Se on just niissä litran annos.
Ja seuraavaksi, kun vesi kiehuu, niin 9 kappaletta Lapin puikulla perunoita. Poreilee. Nyt laitetaan sitten perunat. Annetaan olla se 10 minuuttia. Sitten jatketaan lisäilyä. Valmistellaan vaikka linssipurkki tuosta sillä lailla. No niin, sehän menikin poikki tietysti.
Linssipurkki on siinä. Niin ottakaa opiksi, että tällaisesta linssipurkista kannen repäisy ripa lähtee todennäköisesti irti, että pitää olla jotain. Puukolla se meni tuosta reunasta tai meisselin kärjellä tai taitaa jollain vahvalla. Leathermanilla tietysti eräoloissa. Että ei vielä toi järven jää sillä lailla ole rohkeus riittänyt, että menisin tuosta Hanhilahden laavulle moottorikelkalla. Että kyllä varmaan kohta puoliin mennään. Se on niin kuin näkyy, että siinä on vähän liian täynnä toi kattila nyt jo tässä vaiheessa. Siinä oli reilu litra tuota vettä. Laittakin se tasan litra. Ja on pian sua nousilla.
Laitetaanhan tässä kohti lisää näitä viimeiset lisäykset. Mitä ensin laitetaan? Kruunu, kesäpöytä, kasvissekoitus. Se kaadetaan tänne joukkoon. Se on 10 minuuttia se paistoaika näissä. Haudutellaan vaikka vähän pitempään sitten. Noin. Sitten olisi tämä linssipurkki, mutta sopiiko tämä tuohon? Tässä on 4 desilitraa tavaraa. Kannessa ei ole, kattilassa ei ole kovin kauheasti tilaa, että miten tässä nyt toimitaan. Olenko minä tästä mättämään sitten? Näinhän se menee. Sinnehän se meni koko purkki. Linssit on ihan vedessä vaan, että ne ei tuota. Siinä ei muuta kastiketta ole. Tällainen. Näissä on 10 minuuttia. Taisinkin jo sanoa, että 10 minuuttia se kypsytysaika. Koitetaan nostaa se vielä kiehumislämpöä. Kiehautetaan ja sitten jätetään hautumaan. Se vähän nyt kevyesti kiehuu. Näkyykö se ruudussa? Vähän juuri poreille, niin kuin näette. Ja annetaan olla sen 10 minuuttia näin. Kaksikymmentäyhdeksän minuuttia, puoli tuntia on tässä, niin 40 minuutin kohdalla maistelen jälleen. Maistelukupin sillä aikaa. Siinä on maistelukuppi valmiin.
Oliko nyt kaikki aineet laitettu? Kyllä ne ilmeisesti tuli. Ja niin kuin näkyy, niin 3 litran kattila on ihan täysi. Siinä on aivan nippanappa sellaiset kiehumisporeet.
Miltäs perunat alkaa vaikuttaa? Ei ole aivan vielä. Kyllä ne alkaa olla kypsiä. Odotellaan vielä pikkasen kuitenkin. Mitäs kello näet? Sehän on justiin se 40 nyt, niin otetaan tuosta kansi pois ja levy sammutetaan. Pikkusen hämmennetään. Ja ei muuta kuin koeannos keskeltä tähän näin. Jätetään se vielä siihen muhimaan, niin kauanko lämpöä riittää. Maistelhan tuosta.
porkkana liha. Sehän on tietenkin älyttömän hyvä lihakeitto. On ja kaikki on kypsää ja maittavaa. Eihän siinä muuta, kun taas tuli, nyt tuli 10/10 pistettä. Maistuu niin lihaisalle. Siitä vaan kopioimaan ja lihakeiton tekkaan.